kasvaa. Eli siinä käyttää nyt luokan
on Kurskavan ylivoimainen. Korhonen vastaa vielä siellä, nouseeko kakkos paikalle. Mitä tekee Kalliokoski, pystyykö tämän Korhosen takana? Pystyy! Ei onnistu Korhonen nousemaan. Kalliokoski tulee lisälinkiltä ja ottaa kakkos paikalle. Korhonen kolmas paikalla sitten voittajana maali purskaavaa ylivoimaa tänään lopulta päivän suorelleen maali purskaavaa siitä ja suoraan ykkösenä.